Mutta on tietyllä tapaa aika tyylikäs. No joo, mutta toimistolle ensinnäkin trunkaamat aivan väärin. Siellä on Baueria. Mä oon Bauerin miehi, kaikkien pitää tietää se. Luukki nyt. En mä tiedä näyttääkö se samat, onko se mun game face, sitähän mä en tiedä. Petteri Rimpinen tuli kämpille haastaa mut NRissä, ehittiin pelaa pari peliä sekä rankkareita ja te ette ikinä uskoo, mitä näissä matseissa kävi. Samalla mä pommitan Kiekko Espoon maalivahtia omillaan sekä teidän kysymyksillä. No niin, mä oon täällä Petteri Rimpisen kanssa. Ensinnäkin tervetuloa videolle. Kiitos paljon. Ja katsotaan heti sun NR-ratingi. 69. Mitä mietteitä herättää miehessä? Tässä on arvotkin vielä. Joo, no kyllä mä oon siihen alkuun ihan tyytyväinen. Että en mä tiedä, senhän näkee sitten ensi kaudella, että pitääkö sitä päivittää vai ei, mutta kyllä toi 70 on se tosi hyvä liigaan, mutta mä oon tyytyväinen, ei voi sanoa muuta. Mitäs toi potentiaali? Eli EA mukaan sulla on niinku varaveskari potentiaali NHL. Mun mielestä vähän matala ehkä, mutta mitä oot ite mieltä? No mun mielestä hyvä, että se on vähän tämmönen vaatimattoman. Aika nöyrää. Mitä sä puhut tosta mitasta 183-80, niin kuinka hyvin osuu? No lisäsenttejä on tullut vähän tohon, tai siis ei oo tullut lisää itelle, vaan siis tohon on lyöty vähän lisäsenttejä, mutta ei tarvi sitä kertoa muille, niin kaikki uskoo, että mä oon 183. Just näin. Mennään pelaamaan. Kuinka paljon sä oot ite pelannut ylipäätään pleikkareita, mitä tietokonepelejä, siis NRiä? Mä oon pelannut NRiä tosi paljon, varsinkin nuorempana. Et nyt mulla jäi se niinku Pleikka Vitonen jäi ostamatta ja tätä uutta NRiä ei enää saanut. Niin se on sitä mä oon vähän niinku miettinyt tässä. Jossain vaiheessa mä niinku ostan sen, mutta en ole vielä päättänyt milloin. Joo, ota jengi. Mä luulen, että me pelataan NHL-jengiä, koska jos sä oot varsinkin paljon NRiä pelannut, niin liigajengeillä on vähän ehkä Se on vähän niihkeä pelaa. Niistä on tehty vähän liian huono, niin ei saa syöttöjä haltuun. No, juuri näin. Mä lähden Bostonilla. Bostonilla? Siis mä juttelin sunkaan siellä veskaleirillä hetken. Sä mainitsit jotain Bostonista. Joo. Onko näin, että sä oot Boston-fani? Oo. Ei, hele. Munhan pitäisi nyt varmaan ottaa jo Kingsi, mutta ehkä me ehditään ottaa pari matsia. Ei, mä oon siis sitten Toronto-fani, niin tää Toronto-Bostoni. Tässä on aika hyvä tämmönen. Tää on aika hyvä. Mua rupesi vähän jännittää, jos sä oot pelannut niinku enemmän. Sulla on kuitenkin toi kotipuoli. Mä heitän heti tekosyyt, mä pelaan 2 erää alaspäin, mutta ehkä se nyt mun taustalla niin pitäisi kuitenkin riittää tohon voittoon. Mä uskon, että sä hoidat tän ekan aika hyvin. Me voidaan sit katsoa, kun toinen matsi, jos mä saan joku etumatkan vielä, niin saadaan jännitys loppuun. Itellähän on se klassinen, että pitäisi olla puolustus ihan hyvä. Silleen, että välillä mä lyön jätkiä vastaan, kun pelaa niinku kavereitten kanssa, niin ihan hirveän trapin pystyy. Mitäs sun kesä on mennyt yleisesti? Tosi hyvin. Ollut vähän silleen kaikennäköistä reissua nyt. Losissa oli toi development camp, missä on näitä nuoria pelaajia. Ja sitten sen jälkeen me heti Kreikkaan lomalle, niin on ollut reissua ja muuta. Sitten tietty se mitä ehtinyt, niin reenaillut, mutta jotenkin tuntuu, että aika lyhyt on ollut kesä. Kuitenkin nyt 2 päivää ja alkaa Vierumäellä jo maajoukkueen leiri. Just näin. Mitä mietteet herätti Losi? Onnittelut ensinnäkin varauksesta, 5. rundi ja niin varauksesta ylipäätään. Odotitko sä itse, että sä olisit mennyt korkeammalla vai osuuko se about siihen haarukkaan, mitä sä odotit? Kyllä mä oletin just, että se on tossa niin 4-7 rundilla, että on niin loppupäässä, että kuitenkin vuoden niin käytännössä yli-ikäisenä draftiin ja Euroopasta vielä kun tulee, niin mä olin aika varma, että se niin niille tienoille niin tulee, jos tulee. Ja. Että se oli olin tosi tyytyväinen ja vaikuttaa tosi hyvältä paikalta ennen kaikkea. Siellä oli kiva olla se 5 päivää vai mitä se nyt kestikään. On kelit ainakin kunnossa. No niin, siitä lähtee. Lähtis vastaan Lindholm. Siellä on Bostonissa pikku rebuildi nyt päällä tällä hetkellä. Onko eka peli itsellä tätä uutta NRiä jopa? Mikäs on, jos sä oot kuinka paljon pelannut, tai paljon pelannut omia sanoissa mukaan, niin online oot sä pelannut kuinka paljon huppia? Oon pelannut, mutta se on just sit jäänyt nyt tässä. Et mä oon aika kylmiltä. Mun olisi reenaa ennen kuin mä tuun No eikä tarvi. Mitäs tää on muuten hyvä. Moni sanoo, että ne ei pysty keskittyä samaan aikaan kun ne pelaa, mutta tää on mulle helppoa, kun mä striimailen päivät pitkät. Kyllä mä ite yleensä just selostan tässä samalla. Joo, se on loistava. Tiedätkö se joillekin yrittää puhua ja pelaa samaan aikaan, niin siitä ei tule niinku yhtään mitään. Voi se olla, sit kun sä oot täällä hyökkäysalueella, niin mulla voi välillä tulla paniikki. Joo, se kuuluu asiaan. Mutta sä oot varmaan tehdä hot ones. Oho, sieltä lähti one time. Niin täällä muuten noi vihreät one-timerit on ilmeisesti ihan älyttömiä. Joo, piti just sanoa, että toi on aivan käsittämätön maali. Sä nyt itekin tiedät maalivahtin, että vaikka joku vetää täydellisen one-timerin, mikä toi vihreä on, niin se ei meinaa sitä, että joka ikinen menee sisään.
vaikka tuolta viivasta. Siis toi on ihan käsittämätöntä, miten nuo veskat niinku jäätyy oikeesti noissa kudeissa. Tossa ei ollut maskia, mä olisin ymmärtänyt maskinkaan ton maalin. Mutta Just ne. Sä olisit saanut kiinni. Mäkin olisin saanut kiinni. Mut mikä oli ensimmäinen yhteydenotto Losista? Tästäkin kysyttiin jonkun verran. Joo, mä oon itse asiassa ollut niitten tuolla leirillä ennen sitä niinku viime vuoden draftia jo. Se oli Syyrihissä, siellä oli niinku eurooppalaisten tämmönen leiri, ne halus vähän kutsua porukkaa. Et silleen ne on ollut varsinkin siinä ekana vuonna niinku aktiivisin porukka kyllä. Okei. Eli sillä varaus Losiin ei tullut isona yllätyksenä. Ei. Et kun moni on just sanonut, että ei ottanut yhtään, että joku jengi varaa, mutta Niin. toi oli silleen niinku semiselkeä. Mitäs siellä Losissa, siellä on muitakin suomalaisia prospekteja. Jämsen ja Salini Helenius. ja Heleniushan on jo jonkun verran NRissäkin vetänyt. Kyllä. Ne ei ollut enää tuolla leirillä muuta kuin Salini. Joo. Se voi tulla ihan hyvä runko sinne suomalaisiin taas. Niin, toivotaan, lähivuosina. kunhan kaikki saa paikan Jep. sieltä. Niin. No ei, joutuu Pääseekö rikkomaan hyökkäyspään boksi. Aho ei olisi tyytyväinen tällä hetkellä. Ei. Nyt on. Hetkinen, Villa, ihan jäätävä hala. Ei sano viimeistellä. Ei, mutta Stolars on kova veska. Mikä on NRissä niinku läpiä, jos kun sä pääset, niin onko sulla jotain go-to-movie? Äskenhän rystyy ainakin. Joo, mulla on yleensä joku rystykämmerilysty. Joo, se on perustoimiva. Ei siinä oikein mitään muuta tekee. Ihan paniikissa aina tulee yhtäkkiä. Miten sä ajan tavoitteet ensi kaudelle? Sä oot, nyt pitää olla vähän varoa. Sä oot Espoossa taas pelaamassa ensi kauden. Joo. Eikö näin? Niin. Mitä tavoitteita? Mitä odotuksia? Oho, nyt käytiin tekemään. Se oli likainen maali. Sieltä sivuraudasta ja pöksyistä. Kyllä. Voi vähän katsoa nyt Stolarsin suuntaan, että mitä tapahtuu. Se tökkäsi se nimittäin mulle suoraan. Katsotaan vielä hidastuksen. Joo, kyllähän tossa voisi ehkä veskari ottaa tuohon. Aika huono ripari. Ja Geekikä laittaa vielä länkeistä. Niin, mutta tavoite on vähän niin kuin tietyllä tapaa jatkaa siihen, mihin viime kaudella jäi. Mutta pitää vähän saada sitä samaa mentaliteettia, että mennään kilpailemaan siitä ykkösmaalivahdin paikasta. Että se ei saa niinku tyytyä liikaa siihen, että menee vaan sinne pelaamaan ja luulee, että se menee niinku samalla höyryllä, vaan tää on niinku taas uusi kausi ja mitä vaan voi käytännössä tapahtua. Niin pitää olla kyllä valmis siihen. Monihan väliin sanoo, että toka vuosi voi olla vaikeampi, mutta sitäkään niinku turha miettiä silleen, vaan tekee itse kaikki niin hyvin, että siitä tulee parempi vielä siitä tokasta kaudesta. Koetko, että sulla on paineet, kun sä oot kuitenkin aika nuori äijä vielä ja viime vuonna hyppäsit aika isoihin saappaisiin ja nyt on varmaan odotukset aika tapissa monella. Niin, mutta noistakin me jutellaan valmentajan kanssa aika hyvin, niin silleen vähän niin kuin, että turha ottaa mitään paineita. Että ei ainakaan niin kuin vielä ole, se riippuu siitä, miten kausi etenee ja muuta, että aikaksi niitä tulee, mutta ei niin kuin tällä hetkellä ainakaan niin turha ressailla liikaa, että hommia vaan. 100-pinnainen YV tulee muuten. Joo, mä muuten just äsken mietin, että mun pitää tässä vähän keskittyä itse. Mä puhuin siitä, että vaikea keskittyä kun puhuu, niin mä nyt otin boksia taas, pitää vähän ruveta. Marneri, ei oo paljon Torontossa ensi vuonna. Ei oo. Ei sieltä ois lähtenyt. Joo, jos tää olis hutti, niin mä olisin kyllä painanut tosta vihreää. Ei näytä hyvältä videolla, kun koko ajan vaan vihreät. Ei mitään! Toinen tommonen. Nyt Stolarsilla on vähän riparikontrollin kanssa ongelmia. Ja sinne tulee ohjuri. Siis, Nyt ois ollut taas tosi outo maali. kuinka paljon sä oot niinku ite seurannut NRiä vaikka nuorempana? Tai niinku nykyaikana? Tosi paljon. Bostonin just ennen kaikkea. Täti asuu siellä, niin iskän kanssa aina katsottu jo pienestä asti. Niin mulla on ollut Bostonin lippistä ja kaiken näköistä. Niin se tulee siitä se Boston sitten. Joo, ja sit se on niinku jäänyt, ei ole lähtenyt vaihtaa missään vaiheessa, vaikka siinä oli välillä vähän vaikeampikin vuosi. Nyt se raski oli sit niin iso jo siinä vaiheessa, niin ei voinutkaan vaihtaa. Et kun monella tuntui jengiset vaihtuu aina vuosi kerrallaan, minne meni lemppari pelaaja ja muuta, mutta itellä on kyllä pysynyt. Kyllä se Suomessa, niinku, että sä synny mihinkään tiettyyn kaupunkiin, että ne tulee usein pelaajien kautta esimerkiksi. Joku lempipelaaja vaihtaa jengiä, niin sit säkin vaihdat jengiä. Jep, just se. Junnut on usein aika glory huntereita kans, että Niin. Florida nostaa kannuun, niin yhtäkkiä Suomi tai Florida-faneja. Joo, Se kyllä. vähän menee. Se on klassinen. Onko sulla ollut mitään nuoruuden idoleita? Niin kuin jääkiekon parissa justiin mainitsit Kukkaroissa. Raski ollut. Joo. Niin kuin käytännössä aina kuin itse muistaa. Toinen mikä oli niin Kiprusov. Kyllä. Ja totta kai niin kuin Rinnettä seurannut, eihän sitä niin kuin voi sivuuttaa, mutta Kiprusov ja Rasko on ollut ehkä semmosia niin kuin melkein ne kaksi isointa.
Et mä pelasin silloin, kun ei ollut 40 ei ollut joskus vapaana junnus, mä vedin 3-4. Niin. Joo, mulla on itsellä ihan sama. Raski oli oma idoli. Mäkin veskari olin, niin kuin varmaan tiedät. Niin Jep. Mulla oli Raski meni sillä jännästi näin tolppiin. Joo, se ei mä ottanut, tykkäsin. Juu, laittoi koko patjan sinne sisään, niin mäkin rupesin junnuun laittamaan koko patjan sinne sisään. Se oli kyllä huikeat. Mitäs, tuli tämmönenkin kysymys faneilta. Rask vastaa Rinne. Sä vähän niin vastasit jo. Joo, eli kyllä Raski menee edellä. Molemmathan on kovia, siinä on aika iso debatti aina Suomessa. Niin, kumpi on parempi. Jep. Ja muuta, siihen on tietty vaikea saada, vaan se on vähän mielipidekysymys. Mun mielestä molemmat on pelannut niin kuin huipulla. Nyt mun pitää kyllä herätä nyt. Siellä on 6-2 laukaukset Bostonille ja mulla on vähän hyökkäysellä aika, mutta sillä ei tee yhtään mitään. Mä koitan tätä keskustaa tukkia tossa. Nyt nousu one-timerit pitää ottaa pois. Mä veikkaan, että niitä alkaa tulla enemmän. Joo, nyt pitää ruveta iskeä, kun on toinen erä, että taas pääsee hyökkää tonne ylöspäin. Mä veikkaan, että mä en hirveästi hyökkää, mä voin nyt jo myöntää. Mä vedän aika puolustustaistelu. Ei saa kyllä liikaa myöskään joutua puolustamaan, koska sit sulla on niinku hyvin, sulla on toi keskusäijä tossa hyökkääjä skillsonaat niinku NR-termein tossa keskellä. Et ylipelaa ollenkaan. Jep, ui, nyt on pahan näköistä tää. Katsotaan mistä lähtee, tuolta vois lähteä. Hyvä blokki. Kyllä jätkät uurautu. Tästä mä saan aina palautet kans, kun mulla on niin tiivis boksi. Ai nyt tulee ilmalle! Ja vasta hyökkäyksillä. Se on huikea klippi. Näki, että se tulee, mutta ei alkaa vaan rämppää kaikki näppäimiä. Saa puolustettu pois siitä. Tää keskialue on kans yleensä ihan tiiviin. No se on trappi. Jukka Jalosen pelikirja. Jep. Se menee jengiläisillä yleensä ihan huuruun sitten, kun on pelannut liian tiivistä keskustelua. No, mutta onhan tää kato. Siis sä pelaat niinku sä varmaan haluisit, että niinku jengi pelaa edessä. Heittää syvää ja trappia, keskustavaa tiiviin. Jep, ei ylivoimahyökkäyksiä liikaa. Nyt muuten 2-1 sä oot veskari. Haluatko sä, että pakki ottaa syötä vai vedo? Mä tykkään, että me pelataan, ei saa liikaa itse asiassa paljastaa. Niin, totta. Mutta mä tykkään, että niinku, tilanteesta se riippuu totta niin. kai, mutta iskee siihen pelaajan, koska se syöttö on kuitenkin aina semmoinen, että se kiireessä sen heittää, niin se voi aina niinku epäonnistua. Niin sen takia, että iskee, sit mä huomaan, että okei, pakki iskee, niin sit mulla jää vähän se toinen. Mut noikin yleensä riippuu vähän, että missä pelataan, että jossain pelataan pois se kiekoton äijä käytännössä. Et sit jätetään se kiekollinen sulle. Niin. Mutta se vähän vaihtelee aina, että missä pelataan mitenkin. Miten puolustus kestää? Toistaiseksi. Mä pelaan varmaan päätyy taas. Ei pelaa. Oliko vahinko? Oli. Koitin laittaa päätyy nyt veskariin paine. Oli Riimpinen maali, se oli hyvä mailapeli. Missä sä veskarina koet, että sä voisit kehittyä vielä? No aika monessakin asiassa. Mutta se mailapeli musta tuntuu, että se on niinku yksi vahvuus tällä hetkellä. Joo, tuli mieleen just siitä. Koko ajan vaan keitte. Kyllä se on aika lailla niinku kaikkea pitää tässä niinku näin nuorena tietyllä tapaa. Että. Onko yhtä semmoista niinku isoa, mihin sä vaikka niinku, missä sulla on fokusta? Nyt on vähän, pitää keskittyä. Sieltä lähti kaikki vaihtoon. No mut Swayman, vakuuttava. Täytyy muuten sanoa, mä tykkään ihan sikan tosta Swaymanin tyylistä. Ja toi olisi saada yli toi kiekko, koska nyt tulee kyllä Kassielle jotain ihmeellistä. No mä vähän jäädyn täällä. Jännittää. No niin, ja hyökkäispä boksi, ei voi olla totta. Ihan hirveä taistelu. No okei, mä oikein löydä mitään. Pitää vaan ruveta viivasta pommittaa, kun sä jätät sen auki koko ajan. Niin se on totta. Mä koitan vaan blokkaa niitä tuolla. Jep. Niin. Mä keskeytin. Joo, mä tuun tohon maaliin ja yritän päästä kikkailemaan, mutta siellä on kyllä äijää. Siellä on näköjään 5 välillä meillä. Joo, mitä olit sanonut? Niin niitä mitä kehittää, niin kyllä mä sanoisin, että se on semmoinen tietty ylipelaaminen pois, vähän rauhallisuutta siihen. Vielä pitää saada vedä itseänsä niinku nopeammaksi. Et kun tavoite on kuitenkin mennä liigasta eteenpäin ja peli nopeutuu, niin kyllä se vaatii sitä niinku nopeutta ja räjähtävyyttä vielä lisää, mikä on vaikka tällä hetkellä vahvuus. Mutta se ei tarkoita sitä, että se on niinku välttämättä riittää, tai ei riitäkään vielä niinku ihan tonne kärkitasoille, niin se on semmoinen, mitä pitää koko ajan jumpata. Olipa hieno passi. Nyt se ei kyllä jotenkin. Ei pääse tohon noin. Joo, kyllä mä oon samaa mieltä, että nopeus ja ketteryys on munkin mielestä
Mä olin siis Espoon kausari, mä olin varmaan puolet kotipeleistä Noniin. paikalla. Niin ehdottomasti sun vahvuus. Mutta se on kyllä ihan siis faktaa, mitä sanoit, ja varsinkin kun sä oot vähän pienempi kokoinen veskari, niin... Joo, niin pitää NRissä, ollakin. Niin, nimenomaan. Jos Ei on siis... hidas ja kankea ja muuta, niin sitten ei kyllä Jep. millään pärjää. Kyllä siellä taas oli uhrautuva. Ei, kohta on niinku erä pelattu ja eihän täällä nyt häkki heilunut ollenkaan. Että... Nyt on kyllä toki. Ei, se meni sen maalin Niin taakse. Nyt Nyt heitetään vaan sontaa. toi on muuten hyvä. Oma lemppari ohjuri. Joo, kyllä. Paha ottaa kiinni. Ihan puhki kaikki. Mä en pääse hyökkään sen takia, kun vaihdetaan aina tässä. Mutta oikeasti, siis jos sä pääset tuon 3. erään vielä niin Joo, niin tää on ihan... Tää on kyllä niinku aivan loistavaa, että on kyllä pakko mennä. Niin, Liikaa tilaa ja maski. Paha veskarille Joo, ei tommoinen. tossa nyt ei ollut Sveimarilla mitään tehtävissä. Mutta tänkin mä ostan, että jos tää on vasta 2-1, nyt tää loppuerä pitää vaan hoitaa. Just näin. Koska vika-erää sit on ihan vikalle minuutillekin asti, niin mahis. En tiedä, kuinka paljon sä oot pelannut tuolla niinku toisella puolella? Siis en yhtään. Okei. Eli onlineissa pelataan Joo, niin koko sitä aika. mä ajattelin Joo, just, että koko aika ylöspäin. ite kuitenkin pelannut kavereitakin vastaan välillä, niin tää on silleen tuttuu tää. Joo, silloin kun mä aloitin pelaa turnauksissa, siis joku yksi turnaus, niin oli silleen, että alaspäin. Ja Okei. mä reenasin vähän alaspäin. Totta kai mäkin on kavereiden kanssa junnun pelannut alaspäin, mutta tälle aikuisiellä niin kyllä se on koko aika Juu. käytännössä ylöspäin tullut hakattua. Et se on vaan käytännössä peilinä kaikki alaspäin, kun pelaat alaspäin. Ei sitä jengiä sillä samalla lailla hiffaakaan, mitä se vaikuttaa. Mut nyt 3. erä, oot maalin perässä. Ihan tiukka matsi ollut. Joo, mut nyt aletaan nostaa hyökkäystä. Mitäs mun katsojat tuli paljon kysymyksiä. Paljon nousee penkistä. Mä en oo paljon sitä nyt tehnyt, se pitää aina eka sanoa, mutta mä Joo. sanoisin, että se on semmonen 80 kiloa. Okei. Et se ei oo niinku mikään vahvuus. Nyt oli hieno Mäkävoilta. Täällä on Espoon puolustus. No mut siis eihän maaliskaan ja oma massa nousee kuitenkin, niin se nyt on aika... Niin, kyllä. Ja kyllähän me jonkun verran sitä silti niinku reenataan, mutta se ei oo nyt ollut tänä kesänä ehkä se ykkös. Niin. Juttu. Hirveä ehkä veskareilla muutenkin nuo jalat on enemmän ja kunto. Joo, kyllä, mutta sit pitää tietty sen tasapainon takia niin niinku yläroppaakin ja se auttaa sen mailapeliin ja muuta. Kaikki. Ja välillähän siellä maaliskin joutuu vähän niinku painiin just maskin kanssa ja muuta, niin kyllä se auttaa, jos sulla on vähän käsissä ja niinku muutenkin yläropas niinku jerkkuu. Mitä muuta hei, mielipide mun maalivahtipelistä. Jos sun pitäisi arvioida, sä oot nyt nähnyt maalivahtileiriä, sä oot nähnyt vähän street hockeya. Et jos heitetään arvosana 1-10, 1 on Jaakko Parkkali, 10 on niinku ammattiveskali sinä. 5 on joku divarijyrä, niin missä mä niinku meen? No divari jyrää kyllä ylempänä. Okei, no niin. Et mun mielestä Mä se on otan ton tosi- vastaan. Niin, että se on siinä, niinku, mitä se nyt sanoo, 6-7. En ole Joo. nähnyt niin paljon jäällä vielä, että uskaltaisin sanoa, että street hockeyissahan ihan niinku kärkiveskari, se on ihan selvä. Jokainen jengi tarvisi äijän sinne, niin olisi aina finaalissa vähintään. Siis mitä oikeesti... Mä ootin street hockeyssa, että sieltä tulisi teidän nippu vastaan, mutta te hävisitte hetkinen puolivälierästä. Joo, ja ite oli itse asiassa silloin jo lentämässä losiin, niin jäi sekin Niin. valitettavasti väliin. Niin, Okei, niin. Siitähän se johtuu. niin, et mä en ollut karvaamassa siellä, Matthews, ei. koska mä en ollut tosiaan maalivahtina. Se on mä oon joskus ollut, se on hirveän vaikeeta siellä street hockeyssa, ei pysty liukuun. Ja... Siis se on ihan erilaista. Mä oon jopa tietyllä tavalla tykännyt siitä, mutta onhan se... Ja sit on huomannut just, että tulee vaikka jotain... Ihan niinku jotain ammattiveskoa vastaan tai jotain junnu SM-veskareita vastaan, niin ei ne niinku... Ne ei oikein tiedä, mitä pitäisi tehdä. Niin, kun se on ihan eri asia, kun sä et ole luistimilla. Jep. Kuitenkin, että ihan laji erikseen. 6 minä kello. Pitäis saada Bostonin vähän peliä hyökkäyspäin. Sulla oli eka erää 6 vetoa, mutta nyt on jäänyt vähän Kyllä, vähemmällä. ja heti Nyt päästään sieltä tuli. Tonne vaan maalille. Mutta toi on Stolas hyvä. ei ollut kauhean vakuuttava tässä Ei pelissä. oo Vähän pomppinut kiekot siellä. Niin. Jep. Mitä jos sä kaikille veskareille voisit antaa yhden vinkin? Ei mitään montaa vinkkiä, mutta niinku yksi semmoinen tärkeä vinkki, niin mikä se oli? Mä sanoisin, että semmonen niinku tietty urheilullisuus, että pelaa... Oho, sieltä lähti täydellisesti. Sai trophykin vielä. Täydellisesti suoraan syötöstä. Ai, 2-2. Niin ehkä semmonen, että niinku, varsinkin nuorempana niin pelailee vaan kaikkea. Että sieltä tulee sitä niinku urheilullisuutta, mistä on niinku tosi iso apu sitten niinku lätkäänkin, että kunto pysyy hyvänä ja muutenkin kun sä pelaat pelejä, niin sä opit pelaan peliä. Just se, että sä oot kentällä, niin sä ehkä pystyt, musta tuntuu, että siitä on itsellekin iso apu siinä, että pystyy niinku lukeen peliä paremmin. Ja, Okei, nyt kävi tuuri. Vähän puskettiin sinne väliin ja Karlo omasta. no, mutta sinne pitää mennä. Niin, kyllä. Entinen Bostonin mies. Juuri näin.
Oma koira pureedi. Kyllä. 5 minuuttia kellossa. Vieläkö Boston tulee? Kyllä mä uskon. Me pitäis vaan saada ykköskenttää jossain vaiheessa taas kehiin. Siellä on aika lailla kaikki meidän jätket, kun ei oo enää Marchandi eikä muita. Niin Pitää keskittyä. Mäkin laitan trapiin ne. toi on hyvä. Mä veikkaan, että tarvitaan riistoja. Ei. Ja se on olo, jos tulee joku vieras ja sit hävii silleen. Sä oot niin hyvä tosi IRL-hokis, että joku pitää voittaa tässä. Vielä on aikaa. Kova paine. Siis sulla on kyllä ihan käsittämätön toi maila tossa keskellä. Ja maalivahti pois. Mä tykkään tästä. Joo. Tätä näkee aika harvoin. Onlineissa kukaan jotain kassaria pois. Okei, mä ite otan aina. Joo, Aina, joo, ja kyllä. aina ottanut. Sitten pitäis varmaan nähdä, ei vittu se tulee Se on sieltä joo. vihreä. Nyt viiva kiinni. Se on mun ainoa ase. Joo, ei mä viiva kiinni. Ei, nyt. väärälle syötti. Tää on just Nyt tää vois yksilö. ratkaista. Lähdetäänkö vähän kikkailemaan? Ei, kyllä se Jokiharjun maila. Rumpuu 30 sekuntia. Ykkös Vitja. Menee läpi Siis mikä syötti. toi syöttö oli? Aika ei voi saada. Nylander puolustaa ekaa kertaa elämässä. Apua. Toimiiks toi? Siellä on jalkojen välissä. Ykköskenttä Joo, takana. käsittämätöntä, miten tää peli on näin tiukka. Joo, nyt ei voi kysyä kysymyksiä, nyt pitää keskittyä kyllä Eikö tähän. nyt pelata loppuun? 20 sekuntia. Vähän paha aloitus. Pakko työntää. Mitä ei työntänyt? Eteen. Ja ohi. Ojuri vielä. Eli vaan. Et sä saa sit Ei. raili. Nyt taitaa olla siinä. Ei riitä enää. Mihin suuntaan mennä? Annettiinko pieni mahdollisuus vielä? Ei. Se oli vähän liian riskisyöttö. Ois ollut Syvällä. Noin. 3. Ei voi mennä tosta. No niin, hyvä matsi. Hyvin laitot kampoihin. Siis mulla on toi... Mä en tiedä kuinka hyvä mä oon pelaa, ei toi hyökkäyspelaaminenhän ei oo mitään kaunista, just että se on noitten ohjureiden kautta, mutta toi puolustus, niin Siis kuin mä siis vähän sanoin ennen matsia. Niin. Ihan rehellisesti täytyy sanoa, että sä puolustit hyvin. Kiitti. Niin kuin oikeesti tosi hyvin. Mä autin tossa keskellä ja ei se kaunista ollut, mutta tommoista Ei aika todellakaan. voittavaa pelikirjaa. Joo, ja sanotaan näin, että sit kun tulee näin kova vastustaja vastaan, niin ei oikein ite, jos mä alan tossa kikkailemaan, niin se on sit ihan niinku 100-0 tää matsi. Toi on hyvä, koska kun mä annan niinku, jengi kysyy multa paljon vinkkejä NRiin, niin mä yritän just sanoa että pitää tunnistaa oikeasti ne omat vahvuudet ja pelaa niillä. Et jos sä, vaikka sun tilanteessa, jos sä pelaat niinku altavastaan ja tiedät, että kiekollinen peli ei ole niin hyvää, niin totta kai pitää pelaa puolustuksen kautta. Kyllähän tossa melkein hoidetkin. Pelataanko toinen vielä? Pelataan ihmeessä, Joo. tää oli hyvä. Olisiko eri jengit tällä kertaa, otaksä? Mä ajattelin sitä Kingsia. Niin, sä otat sen Kingsin sieltä. Otetaan vaikea Kingsin. Mikä olisi Kingsin semmonen? Eiks Ankat ole aika semmonen... Ankat losi. Tää Aika lähekkäin. California. Niin, Californian matchup. Tää on aika hyvä. Mä annan tässä jengiskin vähän sitä tasotusta. Alright. En mä usko, että mun tarvii mitään liikaa handicapia antaa. Äijä pelas hyvin. No niin hyvä. Mielenkiintoisempaa Sitten näin. nyt tulee enemmän niitä vihreitä Niin, katsotaan. lämäreitä äijällä. Joo, katsotaan. Mut mä uskon, että mulla on nyt vähän parempi joukkue kyllä kuin äsken, ja sulle ei ehkä oo edes ihan yhtä hyvä. Joo, kyllä niin kuin äsken mä voitin joukkueessa. Nyt Jep. on kyllä päinvastoin. Toisaalta mulla on se, että mä pelaan Bostonilla aina tosi hyvin, kun siellä on sit se niinku lempijengi ja muuta. jengi. Kyllä se lempijengi, niin se nostaa vähän niinku. Jep. Ja mulla on aina se, että jos kavereitten kanssa pakko voittaa, niin sit mä menen Bostoniin. Sit vaan enemmän just hyökkäyspeliin. No, sä oot saman tien kyllä pelin tänne laitettu. Ja Dautti. Mut Sä oot heti, sä huomasit, että toi vihreä toimii, niin nyt sä haet sitä niinku koko aikaa. Jep. Hyvä scouttaus. Tää on muuten huono startti. Täällä on ihan jäätävä mylly vihreä. Ja. Tulee rivussa. Mikä koppi! Aivan jäätävä save. Lähes erottissävytteinen torjunta. Ja ekakin osui jokin rima, Dautin lämäri. Mut mulla on aina se välillä, että kun mä oon tottunut rämppään sitä, niin sit tiedät, nyt pitää hetki malttaa ennen kuin painaa. Totta. Mikä on erikoisin jääkiekkotilanne, missä oot ollut niinku osallisena itse? Tuleeks mitään mieleen? Vaikka oot sä tehnyt ite maalia? En no. Joo. Onks mitään tommoista erikoista tilannetta, joka tulee mieleen uralta? Ei oikein. Oho, nyt oli tyhmä boksi. Poikittainen. Ei oikein tuu mitään kovin ihmeellistä, just jotain jäähyjä tullut, aika sellaista suht perus, mitä tulee Niin. vähän kaikille. Viime kaudella oli jotain väkivaltaisuusbokseja ja yksi taisi olla. Joo, äijä kävi ihan kuuman väliä siellä pöntössä, mutta Joo, mä oli. tykkäsin siitä. Niitä tuli joo, niinku silleen yllättävänkin paljon. Oho. Mut se on kiva, että maaliskin näkee semmoista tunnet, koska totta Joo, kai on välillä näitä pitää vartosakkeja ja näitä, jotka niinku näyttää sitä enemmän, mut suuri osa on kuitenkin aika rauhallisia. On. Mut just mun mielestä välillä, että sen kanssa pitää olla tarkkana, ettei joka pelistä tiedä, Totta että sit kai. alkaa
jengi ihmettelee vähän, että mitä toi nyt touhuu, mutta mutta välillä kun niin se paikka on oikein, niin ettei ota ainakaan liikaa taka-askelia, että antaa sit mennä, että jos Savinaisen kanssa oli pari kertaa ihan hyvät jotain pientä sähinää ja muuta, niin pitää niinku tunnistaa se, että milloin on se aika tietyllä tavalla. Oho, nyt oli aika hieno. Leo Carson. Ja itse asiassa silloin kun Savinaisen kanssa tuli sitä pientä, niin siinä koitettiin, että meillä oli AV, niin koitettiin saada niinku niinku ajattelin, että Savinainen ottaa boksia. Sehän otti loppujen lopuksi enemmän boksia, mutta sitten tuomari antoi sille 10, joka sitten niinku kumosi sen käytännössä. Sitten jatkui niiden YV:llä, niin siinä oli vähän niinku muutakin ideaa kuin se, että olisi vaan itse käynyt ihan kuumana. Niin just näin. Mitäs onks yhtään semmoista yksittäistä pelaajaa, vaikka liigasta tai ylipäätään kenen kanssa pelannut, kenen vetoi tuntuu, että on tosi vaikea saada kiinni? Ja meidän joukkueessa on Quenneville. Silloin ihan älytön pyssy ja sitten Gardiner Kärpissä oli. Joo. Täytyy sanoa, että mitä nyt Espoon pelejä seurasi, niin aika monella veskarilla oli se Quennevillin kuti kyllä. Joo, kyllä jos se pääsee Vantaaverin pyssyttään siitä niinku tarpeeksi hyvältä tontilta, niin kyllä se on usein häkissä. Mä sanoin videolla tosta, ei nyt ole kauan, edes pari kuukautta sitten, että Quennevillillä on paras rightin kuti, tai paras kuti liigas. On. Niin, ei varmaan niinku kaukana on varmaan komppaa. Joo, siis ihan varmasti on, että sit niinku suht samassa on nämä Gardinerit ja jonkun mä varmaan unohdan, mutta Lindruutin ranne oli muuten semmonen, että se oli sit niinku todella kova. Mitä, oot sä seurannut mun sitä sisältöä yhtään? Oon itse asiassa seurannut, varsinkin joku pari vuotta sitten enemmän. Et nyt mä en ole niin paljon, kun ei ole just itsekään pelaillut ja muuta, niin sit on ollut vähän silleen, että ei liikaa jaksa pelkkää NRiä seurailla. Niin, totta kai. Mutta on kyllä. Nyt on muuten Helenius jäällä, kun puhut. Niin, totta. Sulla on noin kuviot tuona hallussa. Mitäs, oot sä tietoinen esimerkiksi tän NRin näistä franchise-modeista? Miten äijä on suoriutunut siellä, niin... En oo. Okei, no niin, tähän piti kysyä, fanit halus tietää. Ja sit noit Street Hockey videot mä katsoin niinku viime vuoden kesän. Okei, no niin. Ja sit tietty noi Veskaleeri-videot, ne on ihan hauskoja. Joo. Ja sit piti totta kai käydä kattoo, että miten se oma yritys ei ollut muuten palaakaan siinä viime kertaisessa. Äijä pelaa aika törkeä muuta. Menikö siellä polvi? Siis mä oikeesti väitän se sun Street Hockey, siis se sijoitus sieltä puolesta kentästä. Olis kyllä pitänyt jäädä kiinni. Niin no se oli... Mä ajattelin, että Veskaleeri se nolla. Niin joo, kyllä. Ei ollut mikään mun vahvuus se maalin takaa vanha-aikaiset sun muut. Ei päästy yllättämään. Mutta siinä oli hyvä maski siellä Street Hockey, siinä tähdistöottelussa. Se on totta. Nyt oli jäätävä koppi. Oli. Nyt pitää vaan jotenkin tähän loppuun. Mä en nähnyt aikaa. Mites, sä oot nyt maalissa, sä kokoot unelmakenttä sun eteen. 3 hyökkää ja 2 pakkia, ketä siihen kuuluu? Tätä pitää miettiäkin hetki. Ihan kaikista. Tähän pitää saada joku kuitenkin omasta jengistä, niin kuin viime kauden jengistä. Mun mielestä Saa saadaan niinku... päättää ihan tää sun. Joo. Sun nippu. Aloitetaan pakeista. Kimmo Timonen. Kimmo Timonen, okei. Ja sitten, niin kuin mä sanoin, niin oma jätkä pitää saada. Mä oon Keskitalon kanssa pelannut suht pitkään. Laitan Miron siihen. Hyökkääjiksi Selänne. Tää on nyt aika tämmönen Suomi-painotteinen, niin kuin pitääkin olla. Selänne. Sitten mä laittaisin Mikko Koivun keskelle. Ja vasemmalle mä löisin Jere Lehtinen. Okei, mä tykkään, että sä oot aika nuori kaveri, mutta sä haet silti tosi vanhoja. Kyllä pitää legendoja laittaa siihen, niin kyllä se olisi aika lailla tossa. Alright, toinen erä mä pääsen. Hei, otetaanko semmonen juttu? Toi on aika tiukkaa, kun me pelataan niinku, sillä, että me pelaan alaspäin. Niin voidaan pelaa tää peli sillä, että me pelaan koko matsin alaspäin. Noniin, koska muuten taas oli ihan selviytymistaistelu. Niin, mä mietin just, että tää voi olla aika hyvä. Kuitenkin 7-2 laukaukset tohon noin. Joo, nyt pitää vaan pystyä jatkaan Onko sulla mitään lätkäuralla ollut mitään semmoista mentoria? On. Joka on niinku auttanut paljon? Vai? Joo, tällä hetkellä on Toni Kähkösen kanssa pari vuotta suunnilleen. Silloin kun mä pelasin Mestistä, niin silloin on aloitettu. Blues-legenda. Kyllä, niin se on ollut semmoinen, ei ole mitään muuta, että se on kyllä tosi hyvä. Joo. Just se, että silloin alkuun ajattelin, että ei edes niinku tarvii tai että miksi pitäisi olla, mutta sitten taas huomannut, kun tullut kovempia pelejä ja muuta, niin kyllä se auttaa.
Ai, kun yritin kikkailla vaan sekin silloin. Sieltä taas nöyrä poke, kihakka pois. Ui, kun pääs. Toi on ilmeisesti tosi vaarallinen. No joo, ei mun pitää nyt vaihtaa, että ukot menee viivaan. Sä oot ruvennut käyttää sitä hyödyksi, kun on paljon. Tästä vähän niistä karstanteekin on yhden. Seuraavaksi se, mikä toimii aina, eli takatolpat vaan. Sä tykkäät aika paljon kans pelata. Mä tykkään, joo, jos sä oot varsinkin pari vuotta sit seurannut mun kontsaa, kun oikeasti hikoiltiin, niin silloin kyllä takatolpalle laitettiin aika Mä ajattelin, että sitä olisi tullut enemmän nyt, mutta ehkä sä oot kans vähän säästellyt toistaiseksi. No mä yritän tehdä vähän tämmösiä uuneen, mut jäätävä save. Toi oli iso pitää meidät pelissä mukana. Lempi pikaruokaravintola. No, mulla on go-to on niinku mäkkäri kyllä. Joo, just näin. Kyllä se joka kerta iskee tuolla maailmalla. Mä oon oikeesti aika niinku... Varma maalisti. Niin. Ja mä oon niinku yllättynyt tästä puolustamisesta. Mitä helvettiä? Ei, nyt lähdettiinkin. Nyt tois saumat. Jalat alta! Rankkari. En ehtinyt edes vetään polkan. Onko mä tässä maalissa? Katsotaan. No joo, pääsit bottiveskalle tekemään. Anderson. Aika nöyrä. Rystykämmö. Mutta oli ansaittu tasoitus. Kyllä sä oot ollut parempi tässä matsissa. 11-4 laukaukset vielä. Nyt jännitellään mitä käy. Tässähän tulee ihan huippu tästä vikasta tai niinku loppumatsista. Niin tulee. Okei, kissat vai koirat? En oo silleen mitenkään kumpikaan käytännössä, mutta kyllä koirat, jos pitää valita. Joo, onko sulla itellä ollut? On ollut, mutta mä olin silloin tosi pieni. Joo. Että varmaan joku 3. Kolme vetää näitä vihreitä. Nyt kannattaa. Tiukka 1-1 viimeiseen erään. Nyt mä oon saanut sitä samaa momentumia tähän toiseen erään mitä äsken. Ei. Mutta oli tässä, oli itse asiassa näitä paikkoja. No oli toi, vitsi kun tosta Spinoraman rystöltä olisi saanut, siitä olisi tullut hyvä klippi. Mitä jotain, Kyllä tässä tulee lisää jopa. noita takatoppapaikkoja kun nyt löytää. Mikäs mä kysyin jo lempi pikaruokaravintola, mutta mikä on niinku yleisesti lempiruoka? Aika paljon viime aikoina on käyty huukissa, siivet. Et siivet on tällä hetkellä semmonen, että jos se on niin jotenkin helppo siinä pelin jälkeen Espoossa vaikka, niin aika usein mut löytää siitä Tapiolan huukista. Se on muuten hieno paikka. Joo, me ollaan Tolppalan Venninkaan aina melkein siinä. Okei. Kantamesta. Olisi nätti saada joskus patioihinkin huuki. Tai saada joukkueelle huukisponsori. Noniin, huukki voi laittaa sit viestiä. Älkää mulle laittaa, kun sopikaa firmaan. niin, just näin. Tai mäkin voin tietty oman Henkko-sponsorin, se ei haittaisi yhtään. Se on. Jää nähtäväksi. Nyt tää jotenkin näyttää pelottavalta. Nyt otettiin vähän mylly. Pitää ottaa tilanne haltuun nyt. Tää on ollut liian tällaista back and forthia. Tuohon löydetään se paikka. Truuma siitä. Hyvin toi kempperi kyllä. Joo, se ottaa näköjään noit yläkulma snaippeja ihan kivasti. Miten siellä mieleen tuosta aikaisemmasta, sä puhuit noista numeroista, että halusit esim. 40 junnuna, niin. Mitä oot päätynyt nykyiseen numeroon? No se aika lailla tuli vaan tossa, kun Espooseen meni pelaa mestistä, niin, ja se on semmonen hyvä, tosi perusnumero. Niin ei oo silleen mitään sen ihmeellisempää tarinaa, mutta nythän sitä pitää kans vähän niinku tietty pitää, kun jengillä on niitä osalla paitoja, niin ei sitä kannata myöskään vaihtaa, vaikka sauma tulisi. Ja Espoossa ei vois pelaa, Sallinen on 40. Totta. Niin sitä ei voi missään vaiheessa ottaa, mutta toi 30 on semmonen, mitä itse ajattelin kyllä sit niinku pitää, jos vaan mahis on. Niin sehän voi aina vaihtua riippuen minne menee. Mutta. No mitäs nyt meet losiin, niin saat vapaasti valita numero, mikä se olisi? Hyvä, kun ei edes tiedä mitä kaikkea niillä on. 30 niillä on mun mielestä jäädytettynä itse asiassa. No ihan, jos puhutaan näin, että mitä niinku... Puhutaan 40 olisi semmonen. Joo. Niin. Joo. Nyt on niinku aika paha tää mylly. No joo, mutta en mä oikein niinku... Mutta sit taas kun ei itse pääse myöskään hyökkäämään. Niin, se on kyllä totta. Siis se on just näin. NRin turnaukset on tosi paljon tätä. Joo. Niin vaikea puolustaa, että pidetään vaikka joku. Nyt alkas McTavish. Mike Anderson. Vedetään yhdellä kädellä. Hei. Rankkari. Nyt mun on muuten ihan pakko katsoa, että saanko mä sut tonne maaliin. Se olisi hauska. Se olisi kyllä huikea. Mä en usko, että taas maalivahdin ohjaus. Ei se mene. Okei, no vedetään botille. Sulla on joku varmakin. Ei, mutta en mä nyt tee mitään hienoa. Kyllä tässä on semmonen thrilleri käydessä, että jos mä ratkaisen tän, niin se on sitten jollain hienoa. No kyllä sieltä aika hyvin lähti. Nyt kämpperi. Okei. Iso ei ollut niin aggressiivinen kuin mä luulin. Mä luulen, että tosta pikku ollut. Datsuk-flippi.
Mitäs maalivahtina? Läpiajo vai rankkari? Kyllä se rankkari on semmoinen hetki, mikä on niinku tietyllä tapaa niin hieno, kun läpiössä et ei miettii. Jep. Sitten se rankkari silleen, että se on niinku 1 vastaan 1, että sieltä yleensä tulee kaverin paras jätkä, niin kyllä se on niinku semmoinen hienompi, jos saa valita. Ei voi olla totta. Paljon täällä on kellossa. Varmaan joku minuutti 30. Nyt mä laitan, minuutti vaan. Ei voi olla totta. Huhhuh, mikä video. Katsotaan meneekö tää ulos ollenkaan. Toka peli jäänyt pois. Ei, valitettavasti ihan eka peli. Ei nyt kyllä nyt pitää Eli aloitettiin toka peli, mutta pätkäs tossa ekan erän kohdalla. Johin siis 1-0 siinä vaiheessa. Kyllä. Carssoni maaliin menee. 50 sekuntia. Ei voi olla totta oikeesti. Nyt peliä. Kiekko syvää ja omi. Stromi. Nyt otetaan kaikki keinot käyttöön. Ei! Nyt otetaan kaikki keinot käyttöön. Mä tiesin, että toi tulee. Joo, ei kyllä nyt. Ei nyt pystynyt pitää. vaan puolustamaan millään. Piti laittaa kaikki peliin. Toi oikeesti noi viivan jälkeen NRissä noi tietokonepakit on tosi huonoja puolustaa tuota Joo. selusta. Sinne voi iskeä aika kivasti. Ja sit toi miten sä tuut tolleen selkä edellä, niin toi on... Niin kun sä et voi pokettaa Niin. siihen. Se toimisi paljon paremmin, jos sä olisit aggressiivisempi, mutta kun sä et oo, niin... Mm-hmm. Hyvä peli, nyt pitää keskittyä, ettei käy samaa kuin äsken. Ei saakeli. Ei vittu, se ei voi olla totta! Haki pelkästään kusmenkkoa Niin mä siitä. tiedän, mä vielä yritin katsoa sitä, mut sieltä se Näin. tuli. Mut Ai, edelleen ai. nyt, olisiko pitänyt vaihtaa... Nyt siellä on Dauti ainakin kehissä. Oi Ei oo samat että, pakit. oi että. Paljastalo 26 sekuntia. Kiekko toiseen päähän ja... Miten mä voitan näitä aloituksiakaan? Se on nöyrästi syvä. Mäkelä veiskan pois nyt ei auta. Kyllä sytyy. Ja Kopitar 2 suunnan sentteri. Ei! Paikka Ei voi oli. Nyt oli aika iso päälahka. Mut onko aika? Onko aikaa vielä? Aika Kahdelle vaikea. maalilla ei kyllä oo. Ja ei kyllä tolla oo. puolella ei Ei kyllä. Ellei mä teen jotain tyhmää. Kyllä nyt on, että äijä otti päänahkan tosta näin. Tää oli kova. Tää... Voi kopissa Nyt sä voit kopis puhua. Voitin maailmanmestari. Hei, ei mitään. Hyvät matsit. Ihan hiessä No niin, mäkin oon ihan hias. Täällä huoneessa on tällä hetkellä nimittäin aika kuuma ja tommosen matsin jälkeen vielä. Otetaanko rankkuskapa vielä loppuun? Otetaan ihmeessä. Siinä säkin pääsit maaliin ja mäkin pääsin sit maaliin. Päästään vähän kikkailemaan vielä loppuun. Saa nähdä mitäkään mä keksin. Mitä kikkoja? Mä veikkaan, että sun lähtee vähän enemmän niitä. Mutta jotain hienoa mä jossain välissä keksin. No olihan tossa hei rystykämmen ja aika varma uuni tossa äskeisessä pelissä. Mä kyllä pääsen yli tosta. Otetaanko liigajengit tähän? Tähän voidaan ottaa, se ei kai sillä ole niin väliä. Paitsi vähän pitää katsoa, että mitä kikkoja ne osaa tehdä. Niin, se on totta. Joo, kyllä. Varmaan pitää ottaa kiekko Espoo. Jep. Mitä olisi Espoot vastaan? Olisiko se Tappara sitten? Ois. Mä en vaan ite halua voittaa. Mä otan Tappara joo. Kyllä tää nyt kuuluu tähän näin. Kuitenkin viime kaudesta vähän tämmöstä pientä vastakkainasettelua. Tässä mä en tiedä kyllä mitä mä keksin. Mä veikkaan, että sä oot aika hyvä No katsotaan, tässä on 3 kutia. Quenneville, Oho, se no. huonompi Quenneville. ja mulla on aika törkeät kamat itellä. Ei oikein realistisesti. Nyt vedetään se Datsuk-flippi. Ja Rimpinen Ihan tori. nolla. Joo, en tiedä kyllä ihan niinku... Oikein nyt on muutenkin pakko niinku näyttää vähän tätä sun outfittiä niinku yleisesti. Ja muutenkin, et... Mut on tietyllä tapaa aika tyylikäs. No joo, mut toimistolle ensinnäkin trunkamat aivan Joo. väärin. Siellä on Baueri Mä oon Bauerin miehi, kaikkien pitää tietää se. Luukki nyt. En mä tiedä näyttääkö se samat. Sitten onko se mun game face, sitähän mä en tiedä. Eikö ne oo scoutunut? Nyt maski on lähempänä kyllä Helgren Smedi. On niinku, sillä oli tommonen iso kruunu tuolla. Juu, ja stanssi, sä oot kyllä vähän niinku... Sulla on polvet vähän niinku enemmän koukusta. Tää on tämmönen aika selkä suorana. Vähän, No joo. en mä tiedä näytäks mä tos vähän isommalta sit vielä jopa. Niin. Ja Tomi Sallinen, Ai. mitä Nyt keksii? Nyt katsot. Very fake. Oli aika löydä. Hyvä oli Sape. Hyvä haku. Ai, sairasta. Okei, nyt pitää tehdä Savinainen. Vastaa Rimpin. Kova. Tää vastakaa nyt sitten. mitataan. Ai. Joku ihan väärin. Ei ois käynyt noin oikeassa elämässä. Se on just näin. Kyllä, Rystykäyllä. Vello vei hyvin. Kuka tulee seuraava? Tilanne. Massijärvi. Jarvinen. Tää on kova. Mitäkään se tekis? Metsola pöntös.
Ja räpylä heilu. Okei, 1-1 tilanne. Mikä se Espoosta paras rankkuvetäjä? Hillis, Cameron. Mä vedän Hilliksen. No nyt mä en pysty. No joo, vetäis vaan. Oho, Aha, karkas kiekko. Okei, no se peli laski sen. Suoniemi vetää. No, voi ratkaista. Kova. Ei sun pitää tehdä. Rankkarispesialisti on kyllä Suoniemi, mutta mä en tiedä millaiset kädet sillä on tässä. No. Millään. Ja nolla. Otetaanko uusi? Otetaan uusi vielä. Samuel Jengel vaan. Meillähän yleensä tulee Quenville ja Hillis tulee ampua. Joka kerta, joo. Ja sitten kolmas aina vähän riippuu. Oli meillä varmaan joku Liedes olikin. Mä näytän nyt Hilliksen rankun. Tää on nyt vääränkätinen äijä, mutta sovitaan, että olisi niinku raitti ja nyt mä menen niinku oikealle. Se tulee aina täältä näin. Joo, menee tosi leveällä. Joo, sit tulee kämmen suoja ja sit vetää tonne tai Joo. pöksystä tai takakulma. Sillähän on monta variaatiota. Niin, tosi niin. hitaalla vauhdilla tulee leveältä. Mutta joka kerta toi sama käännös tuolta. No. Nyt tarvitaan sankareita. Ja Marjoja. Mulla ei oo palaakaan. Musta tuntuu, että sä oot kyllä reenannut tota varmaan. No kyllä mä jonkun verran pelannut itse asiassa maalis. Mut sit Okei. toisaalta kun mä en oo niin hyvä vetäjä, niin sit sä voisit hämääntyä kans siitä. Savinaisen loppuuko kädet vai viekö taas? Ai että kun näki kaukaa mitä oli tulossa. Näköjään Truenkin kamoilla pystyy päitä. Ja Massi. Uudelleen mitä keksii. Aika kiva, jalkojen välistä onkin rystylevy. Näin Massin tänä aamulla salilla ja no en tiennyt, että se tulee tollakin kaudella. Kannattaa Jykänkin miettiä ensi kaudella, että ketä laittaa ampuun. Massilla olisi aika pehmeetkin. Onks toi realistinen Järvisen ratkaisu? Tommonen... Ei, se ei ole ikinä varmasti koittanut mutta ihan varmasti ensi kaudella koittaa. Varsinkin kun mä näytän sille, kun se pistää kiekon reppuun. Ja nyt on Rimpisen paikka pakko tehdä. Vetääkö Hilliksi? Niin, vetääkö Hilliksi? Ottaa tästä näin. Ai, nyt mentiin kyllä ihan väärälle tolpalle siitä. Granaatti nosto. Mutta Suoniemi, Mut paikka ratkaista. naapuri, mitä keksii? Ja Metsola 0. Mut nyt on kiva nähdä, että ketä laukoja tulee lisää, koska tossa ollaan vedetty noin samoilla. Tanus tulee ja Veikka aina tois aika normisti, niin aina kyllä. Nyt kun nää liigapelaajilla oikeesti loppuu nää hannut. Yhdellä kädellä. Hyvin sä kun luet aina. Ja kyllä se venytti näköjään, siellä ei ollut ihan noin pahan näköinen tilanne, mitä Rimpinen sit teki, mutta... Mut hei, sun lempinimi kuitenkin Showtime, niin Janne Hämäläinen, mitä tekee yleensä? pystyy voittaa. Se dumppas sen kulmaan, oli niin hämäläismäinen ratkaisu nyt. Mä veikkaan, että toi oli oikea peli tuolla. Toi oli realistinen, okei. Oli. Mutta ei ollut oikea ratkaisu. Se pitää Jannelle nyt sanoa, että tosta olisi kannattanut vetoa. Ai. Heilutti, ennen kuin meni jo maaliin, ne heilutti niin kättä Painokohan ylös. mä jotain nappeja. Vähän jotain väärin nappeja, että se lähti tolleen jo. Ihan väärälle tolpalle jo. Tai sit se vaan... No. Nostaa kättä. Toi oli realistinen. Joo. Ai, Jokkeru niin. Ja pitää vielä peli hengessä. Hei, vielä nopeasti tähän videon loppuun, niin mä tiedän mistä Showtime-lempinimi tulee ja varmasti moni muukin, sä oot sit monta kertaa puhunut. Jep. Mutta mitä sä oot ite mieltä siitä nimestä? Tykkääksä sit nimestä? Kyllä se on mun mielestä ihan hauska. Ei kai siinä oikein mitään muuta. Et se on vähän tommonen... Ai kun jäi alle! Vitsi mä katoin. Musta tuntuu, että se vähän jopa niinku sopii sille just itelle, että Hillis. Nyt on Hillis. Nyt on pakko mennä oikealta. Ottaa se realistisen sieltä. Oli, mutta tää oli realistinen haku. Oli ja piti vetää toi mun mielestä ehdottomasti. Joo, kyllä. Mut joo, kyllä mä tykkään siitä saa kaiken näköisiä juttuja kyllä väännettyä ja mun mielestä on niinku tosi hauska. Oi, ei tarvi mennä jäihin. No joo, nyt oli vähän nolla. Mä ajattelin, että sä oot vähän nyt niinku heilunut tuolla puolelle toiselle ja Ville Lajunen. Mä teen Lajusen spesiaali kyllä. Okei, katsotaan. Mitä se Oikein siniviivat. Noin se tekis, jos se pääsisi vetämään rankkariin. Okei. Ja silloin sit ihan älytön ei pääse. Joo, mut silloin ihan älytön lämäri. Niin No joo. Ei one-timeri, vaan lämäri. Et se lähtee kyllä sit semmonen hevosen potku. Piti laittaa nyt samalla mitalla. Nyt muuten polvi meni Rimpisellä aika Oli pahasti. joo, pahan näköinen. Voidaan Vissi, katsoa. onko kunnossa? Voidaan katsoa uusinnastakin. Onks niinku realistinen tommonen venyvyys tuolla vasemmassa lonkassa? No sanotaan näin, että kyllä tossa ainakin polvi olisi vähän kipeä tämän jälkeen. Kyllä. Vai onko taikuri tuomaan? Okei.
Mitä sieltä tulee? Tiedä mitä uskaltaa tehdä. No tohon noin pelipoikki, kun karkaa kiekko. Jotenkin ne nyt Mä olin menee. hyvin mukana, mutta No, aina joo. kun pitää tehdä, niin sit vaan menee. Joo, ja Tuomala. Mun mielestä Tuomalan pitäisi vetää enemmän. Joo, on todella pehmoset kädet. Siis ei nää äijät pidä näitä. No joo, nyt oli nolla. Nyt oli ihan järkyttävä huono rankkari. Kukas nyt Kuka tulee? tulee? ratkaista? Talberi. Alberi. En ois nähnyt tätä ehkä viime kaudella, että Talberi tulee ampua pilkkuun, mutta Jykä tietää paremmin. Jykä tietää paremmin. Kyllä se on näin. Äijä tuli vaan mun kämpille, hoiti yhden pelin tosta ja yhden rankkuskaban. Ja... Katsotaan vielä joukkueen tuuletukset. Onko jotain ihmeellistä? Siis äijällä on aika vaikea avannut silmiä kyllä väliin. Onko niin hapoilla matsin jälkeen? Realistinen. Kiitos kun katsoitte videon ja iso kiitos Rimpiselle vielä videolle pääsemisestä. Kertokaa kommenteissa mitä olette mieltä. Haluatteko te nähdä enemmän tämmöisiä vierailuja ja